No niin, aloitellaan. Mä laitoin nauhoituksen päälle ja moikka vielä kaikille ja kiva nähdä parin viikon tauon jälkeen. Tämän päivän aiheena on autetaan ystävää, eli jutellaan siitä, miten toista voi auttaa ja, oi, ja vähän harjoitellaan puhumista ei vain itsestä, vaan myös toisesta henkilöstä. No ihan ensimmäisenä, kun puhutaan, kun jokin vaivaa ja neuvotaan, että mitä pitää tehdä. Eli jos on päänsärky, niin neuvotaan, miten sen saa pois. Niin täällä on muutama lause, millä voi aloittaa auttamisen, neuvomisen. Eli tällainen sun täytyy, sun pitää, sun on pakko, sun pitäisi, sun kannattaa ja älä. Osaako joku kertoa, mitä eroa on täytyy, pitää ja on pakko? Mitä eroa näillä on? Hei hei. Moikka. Moi. Saanko mä puhun? Totta kai. Minun mielestä hänelle pitää, hänelle täytyy soittaa lääkärille ja keskustele hänen kanssa, että mitä hänellä tapahtui. Hänellä on kummeta. Joo, kyllä. Eli tämä kuvassa oleva henkilö, niin hänen täytyy soittaa lääkärille. Kyllä, hyvä. Mutta jutellaan ensin, kun on sana täytyy, pitää ja pakko. Mitä eroa näillä sanoilla on? Vai ovatko ne sama asia? Mitä Se mieltä on, olette? että hän vähän on eri. Joo, niissä on vähän eri. No, esimerkiksi pakko täytyy ja pitää, niin se on ehkä helpompi jakaa. Mitä eroa on täytyy pitää ja sitten pakko? Pakko on se, että kun et voi kieltäytyä. Kyllä, et voi kieltäytyä. Täytyy tehdä, niinkö pitää tehdä. Se on pakko tehdä, eli 100-prosenttisesti jokin asia on tehtävä. Ei voi sanoa, no huomenna tai ehkä joskus myöhemmin. Eli se on pakko 100-prosenttisesti tehdä. Jos sanotaan pakko soittaa lääkäriin, kun on huono olo, niin silloin soitetaan lääkäriin. No sitten täytyy ja pitää, ne on ehkä vähän sellaiset, vähän vaikeampi. Ne on aika samanlaisia, niissä on pieni ero. Osaako joku, onko jollakin jotain ajatusta, mikä ero näillä on? Se on sama. Kyllä, se on todella lähellä. Se on aika lailla sama. Siinä on tosi pieni ero. Hyvä, Rila. Katja oli sanomassa. Jos minä kaitu verbi taitu, minä voin kaitu myös toinen verbi. Joo, ja täytyy jos, tehdä. Kaitun verbi pitää, en voi. Joo, no esimerkiksi kun nyt puhutaan, että jos vaikka sanotaan, mun pitää soittaa lääkärille, täytyy soittaa lääkärille, niin mun pitää mennä. Niin, kummatkin
on sellaisia, että ne tapahtuu, mutta tota, odotapas hetki. Toinen on sellainen, että sen voi tehdä ihan vähän myöhemmin. Ei ole niin kiire. Eli voi sanoa, että tämä tehdään, mutta se voi tehdä huomenna tai esimerkiksi tänään, mutta vähän illemmalla. Ei pakko. Niin. Eli kummitespäin ne nyt menikään. Eli täytyy tehdä, niin asia tehdään ja pitää tehdä, asia tehdään, mutta ei ole niin kiire. Voi tehdä myöhemmin. Esim. Seuraavana päivänä. Joo. Hyvä. Ja sitten täällä on sun pitäisi, niin pitää. Se on vähän semmoinen kohteliaampi muoto, kehotus, että no sun ehkä pitäisi soittaa. Et en ole varma, mutta vaikuttaa vähän siltä, että nyt pitäisi soittaa. Eli ei ole pakko, mutta mun mielestä kannattaa. Joo, eli täällä on vielä sana kannattaa. On sellainen vaiva, esimerkiksi jos sattuu hampaaseen, niin sun kyllä kannattaa soittaa hammaslääkäriin. On parempi kysyä ja soittaa. Ei ole haittaa, jos soittaa. Ja sitten totta kai kielto, eli kun ei halua, että tekee jotain, niin älä. Esimerkiksi jos on mitä nyt keksitään, jos on maha kipeä, niin sano, älä syö lisää karkkia. Eli kielletään, ei saa tehdä sitä. No hyvä, eli lähdetäänpäs kokeilemaan. Muistakaa nämä, sun täytyy, sun pitää, sun on pakko, sun pitäisi, sun kannattaa, älä. Ne on todella hyviä, kun neuvotaan jotakuta. Niin katsotaanpäs, täällä on nyt muutama kuva. No mitäs, mikä häntä vaivaa? Mitä mieltä olette? Tämä kuva. Väsynyt. Hän on väsynyt. Kyllä, kirjoitetaan. Hän on väsynyt. Mitä me neuvotaan? Mitä hänen pitää tai täytyy tai on pakko tehdä? Auttaa nukumaan. Kyllä. Eli voidaan sanoa, kun puhutaan hänelle, eli sanotaan sinun täytyy mennä nukkumaan. Kyllä, sinun täytyy mennä nukkumaan. Eli nyt me puhutaan suoraan tälle kuvan henkilölle. Voidaan myös sanoa, että hänen täytyy mennä nukkumaan. Mutta mitä muuta voi tehdä, kun on väsynyt? Jos ei esimerkiksi pysty mennä nukkumaan, niin mitä voi tehdä? Esimerkiksi täällä kuvassa on tällainen juoma. Kyllä, eli miten sanotaan? Sinne täytyy. Täytyy. Juoda. Kahvia. Sinun täytyy juoda kahvia. Voidaan sanoa, jotta heräät. Tai että heräät. Näin. Sinun täytyy juoda kahvia. Hyvä. No, tuo on ehkä vähän vaikeampi kuva. Katsotaanpas täältä. No, mikä hänellä voi olla? Mitä tässä kuvassa tapahtuu? Mikä häntä vaivaa? Hänelle kylmä. Kyllä, hänellä on kylmä. Miten me neuvotaan häntä? Mitä hänen täytyy tehdä? Hänelle pitää mennä sisään
Voi olla Kyllä. töihin tai kotona. Kyllä. Pitää mennä sisälle. Voidaan sanoa lämmittelemään. Hyvä. Mitä muuta voidaan sanoa hänelle? Jos hän on sisällä, niin täytyykö hänen esimerkiksi juoda tai syödä jotain lämmintä tai vaihtaa vaatteet? Joo, joo, totta kai. Hänelle pitää syödä ja juoda kahvia. Kyllä. Hänen tai sinun pitää syödä jotain ja juoda lämmintä. Voidaan sanoa juoda jotain lämmintä. Esimerkiksi kahvia. Hyvä. Kahvia, eli käytä kuumaa suihkussa. Kyllä. On myös hyvä käydä kuumassa suihkussa. Tosi hyvä. Ja laittaa villasukat. Joo, tai sauna. Kyllä, sauna on myös hyvä. Jos on sauna, voi käydä saunassa. Hänen, joo, sano vain. Hänen pitää päällä talvi talvivaatteet. Eli hänen pitää laittaa päälleen lämpimät vaatteet, talvivaatteet. Joo. Eli hänen pitää laittaa lämpimät vaatteet päälle. Kyllä. Voi olla, että hän on lähtenyt pihalle liian ohkaisissa vaatteissa. Nyt onkin tosi kylmä. Eli voidaan sanoa myös seuraavan kerran, kun menet, voidaan sanoa näin, seuraavan kerran, kun menet ulos, laita paksummat vaatteet päälle. Laita talvivaatteet. Näin. No, entäs tässä kuvassa? Mitä tässä kuvassa tapahtuu? Tässä kuvassa on minun mielestäni kipeä. Vatsa kipeä. Vatsa kipeä. Mitä muut on mieltä? Onko vatsa kipeä? Vatsatauti. Minun mielestä hänen kannattaa esimerkiksi ottaa lääkkeitä, jos hänen olo ei parantu. Hänen on pakka soita lääkärille esimerkiksi. Kyllä, hyvä. Eli minun mielestä mitä sanot, hänen täytyy ottaa soita lääkärille. Joo, ja soita ajan varaukseen. Kyllä, soittaa. Ja sai ajan lääkärille. Kyllä. Lääkärille ajan varaukseen. Kyllä. Mitä sanoit ennen lääkärille soittoa? Mitä ohjeita annoit? Pitikö hänen ottaa niin, lääkettä? Esimerkiksi ota lääkkeitä, joo. Kyllä. Hänen täytyy ottaa lääkettä. Ei voida sanoa, että jos. Eli hänen täytyy ottaa lääkettä ja soittaa lääkärille ajanvaraukseen, jos hänelle ei tule parempi olo. Kyllä. Hyvä. No, katsotaan sitten, mitä muuta täällä on. No, tässä on kuva. Mitä hänelle on tapahtunut tai mikä häntä vaivaa? Selkä Hänellä on kipeä. Selkä. Kyllä, hänellä on selkä kipeä. No, miten me neuvotaan häntä? Mitä hänen täytyy nyt tehdä, kun hänellä on
selkäkipeä, puhelinkin tippunut kädestä. Hän tippunut. Hänelle pakko soittaa lääkärille. Kyllä. Eli sinun on pakko, tai voidaan sanoa, että myös hänen on pakko soittaa lääkärille. Kyllä. Hän pitäisi maata lattialla. Kyllä, hänen pitäisi mennä makoilemaan tai maata lattialle. Tai maata lattialla. Hyvä. Ja olla, voidaan sanoa, mahdollisimman rauhassa. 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 On odottaa apua. Kyllä. Täytyy odottaa apua. No voidaanko me sanoa hänelle jotain, että voiko hän ottaa esimerkiksi särkylääkettä? Menen lääkäriin. Kyllä, täytyy sanoa mene lääkäriin. Kyllä. Hyvä. No entä mitä tässä kuvassa tapahtuu? Minusta hänelle tulee migreeni. Kyllä. Hänellä on pää kipeä ja Katja hyvin sanoi, että hänelle voi olla tulossa migreeni. Kyllä. Migreeni on todella ikävä vaiva. No, miten me neuvotaan häntä? Ota varattu aikaa lääkäriltä. Kyllä. Eli ota varattu aika lääkärille. Mutta mitä hän nyt voi tehdä? Onko mitään, mikä auttaisi edes vähän? Joo, sitä särkylääkäriltä. Nopeasti. Levätään vähän. Kyllä. Eli siellä kuuluu särkylääkettä ja lepäämistä. Eli voidaan sanoa, että ota särkylääkettä ja mene lepäämään. Ja kuka puhui lääkäri? Eli sanoiko joku, että pääseekö lääkärille nopeasti? Niin puhun, että hän on pakko ottaa lääkkeitä nopeasti. Lääkkeitä nopeasti, kyllä. Kyllä, eli voidaan sanoa, ota särkylääkettä nopeasti ja mene lepäämään. Kyllä. Hänen on pakko juoda mustaa kahvia. Mustaako, auttaako se särkylääkkeeseen? Oi, niin, että auttaako kahvi kipuun? Täytyy juoda mustaa. Vettä on parempi mun mielestä. Kyllä, joku sanoi, että mun mielestä olisi parempi juoda vettä. En ole ikinä kokeillut juoda mustaa kahvia silloin, kun särkee päätä. Niin sen takia kysyin, auttaako se. Kyllä, vettä. Ja varmaan olisi myös hyvä, että on rauhallinen paikka, mihin menee lepäämään. Ja jos mahdollista, niin myös semmoinen pimeä huone. Verhot kiinni. Kyllä, se on hyvä idea. Kyllä, hyvä. No katsotaan, mitä seuraavaksi tulee. Eli nyt myös vähän katsotaan tässä, että kuinka kauan jokin on ollut kipeä, niin voi vastata. Eli kuinka kauan, niin mikä on ollut kipeä. Eli voi sanoa ihan vain, kun kysyy, että kuinka kauan pää on ollut kipeä, kuinka kauan jalka on ollut kipeä, eli ihan perusmuodossa. Jos esimerkiksi kuinka kauan pää on ollut kipeä,
Niin voi sanoa, se alkoi eilen illalla. Eli pääkipu alkoi eilen illalla. Tai se on ollut päivän kipeä, 2 päivää, viikon, kuukauden tai tosi kauan. Eli kuinka kauan, niin tässä on hyviä. Esimerkiksi, no hänellä on nyt kuume, niin miten hän voi vastata, jos kysyn, että kuinka kauan olet ollut kipeä? Se alkoi eilen illalla. Kyllä, se passaa hyvin. Se alkoi eilen illalla. Hyvä. Ja voi myös kysyä, kuinka kauan sinulla on ollut kuumetta, niin siihenkin sopii hyvin. Se alkoi eilen illalla. Hyvä. Se alkoi hika sitten. Joo, hetki sitten, hetki kyllä. Sitten. Hyvä, joo. Todella hyvä. Hetki sitten, vähän aikaa sitten. Tosi hyvä. No, oi. No sehän lähti hyvin. Eli no täällä on lisää tällaisia tilanteita. Kysykää, jos täällä on uusia sanoja. Eli nyt meillä on kaveri sairas. Ja otetaan täältä ensin ihan tämä ensimmäinen. Eli kaverilla on kuumetta 39 astetta. Miten me neuvotaan kaveria, kun hänellä on noin korkea kuume? Pakko hänelle soittaa sairauksia. Sairaslomaa. Kyllä, kyllä. Työterveyskeskuksesta. Kyllä, työterveyskeskuksen. Jos hän on töissä, niin työterveyskeskuksen. Eli voidaan sanoa kaverille, että sinulla on niin kova kuume, että sinun on pakko soittaa työterveyskeskukseen. Voidaan sanoa myös, et saa mennä huomenna töihin. Mitä muuta me voidaan hänelle sanoa, kun hänellä on kuume? Mitä hän voi tehdä? Onko jotain, millä saa kuumen laskemaan? Haluatko minä annan sinulle lääkeitä, sinä juot ja mene makaan? Kyllä, mene makaamaan lääkettä. Mene makaamaan. Hyvä. Tosi hyvä. No, sitten otetaan tuo seuraava. Oi, vaihdetaan tähän väri, niin sen ehkä näkyy paremmin. Otetaan seuraava. Hänellä on yskä ja nuha. Miten me neuvotaan häntä? Älä mennä töitä huomenna. Kyllä, älä mene töihin huomenna. Voidaan sanoa, voit sairastuttaa kaikki muut. Eli aika ikävää, jos menee huomenna töihin. No, ota mitä? Sairaslomaa. Kyllä, ota sairaslomaa. Mitä hän muuta? Hänen tauti mennä Kyllä. Apteekista. Apteekkiin, eli minne. Sinun täytyy mennä apteekkiin. Mitä hänen täytyy ostaa sieltä? Ja ostaa Burana. Lääkettä, jotka lääkettä. Kyllä, nuhalääkettä. Voidaan sanoa esimerkiksi buranaa. Kyllä. Buranaa. Hyvä. Yes. Tuleeko vielä jotain mieleen? Voidaan sanoa osta nenäpaperia. Nenäpaperia kaupasta. Eli paperia voi niistää, kun on nuha.
Hyvä. No otetaan sitten seuraava. Korvatulehdus. Onko tuttu sana? Korvatulehdus, se on sama korvakipeä. Kyllä, kyllä. Eli se on todella kipeä. Siellä on bakteeri tai virus. Miten neuvotaan, kun on korvatulehdus? Lähden, kiitos. Kiitos Tino, kun pääsit osallistumaan. Hyvää työpäivää. Ja korvatulehdus, se on englanniksi, mä en osaa sanoa, otitis. Eli no, tarkoittaa sitä, että siellä on jokin bakteeri tai virus, mikä saa korvan tuntumaan tosi kipeältä ja inhottavalta. Siellä on, no, englanniksi inflammation, tulehdus. Eli mitä me neuvotaan, kun hänellä on korvatulehdus? Hänen on pakko soittaa työterveyskeskusta. Kyllä, soittaa työterveyskeskukseen tai sairaalaan. Sairaalaan. Riippuu, jos hän ei ole töissä, niin vain sairaalaan. Työterveyskeskukseen. Mitä hänen täytyy tehdä? Hänen täytyy ottaa sairausloma. No joo, mä en ole ihan varma, että onko korvatulehdus sellainen, mistä se ei ehkä, jos on tosi kipeä, niin ehkä sairauslomaa, mutta yleensä korvatulehdus on sellainen, että pystyy tekemään töitä, koska se ei ole, korvatulehdus ei mun mielestä ole tarttuvaa. Eli ei voi sairastuttaa muita sillä. Mutta kun on korvatulehdus, niin pitää hoitaa. Kyllä, pitää hoitaa korvaa ja täytyy hakea antibiootti resepti lääkäriltä. Ja syödä lääkkeet ohjeen mukaan. Eli monesti kun on korvatulehdus, niin silloin kyllä yleensä pystyy tekemään töitä, mutta ei, koska syö antibioottia, niin ei saa esimerkiksi urheilla. Jos hän ei ole minä toihin, sitten hän ilmoittaisi oikein paikka. Kyllä, kyllä, joo. Eli voidaan sanoa, että jos et pysty menemään töihin, sun täytyy ilmoittaa työpaikalle. Kyllä. Eli jos on tosi paha, niin sitten täytyy ilmoittaa, että jos ei pysty menemään töihin. Hyvä. No sitten on sana ihottuma. Onko ihottuma tuttu? Allergic. Rash, ihottuma. Esimerkiksi, mitäs, ekseema. Tai allergiasta kyllä voi tulla ihottuma. Eli voi tulla punaista ihoa, joka kutisee ja on kuiva. Ja iho voi mennä rikki, kun ihottumaa, niin mitä me sanotaan hänelle, kun on ihottumaa? Hänen pitää mennä apteekin ja ostaa, mitä hänelle voi apua hänen iholle. Kyllä. Eli sun täytyy mennä
apteekkiin ja ostaa sitä, mitä iho tarvitsee. Esimerkiksi rasvaa. Voide. Voidetta, kyllä. Voidetta. Hyvä. Ja niin voidaan sanoa myös, jos ihottuma ei lähde pois, niin mitä silloin täytyy tehdä, jos on tosi vaikka monta kuukautta ihottumaa? Mene lääkäriin. Kyllä. Voidaan, sun täytyy mennä näyttämään ihottumaa lääkärille. Eli mennä lääkäriin. Hyvä. No sitten meillä on täällä sellainen kuin, että hänellä on kivuliaat kuukautiset. Mitä silloin neuvotaan? Voi olla hänen vähän sairas pitkä aikaa. Hän ei ole jaksaa tehdä jotakin. Kyllä. Eli miten me neuvotaan? Mitä sanotaan, mitä pitää tehdä? Sinä täytyy mennä lääkäriin ja ja käydä tutkimuksissa. Verianalyysi. Oh, kyllä kiitos. Kyllä. Ja voi voi tehdä, mutta voi myös sanoa ottaa, eli tehdä, ottaa verianalyysi. Kyllä. Hyvä. Mitä muuta? Tuleeko muille vielä ideoita? Okei. Okay. No, pääkipu. Me ollaan puhuttu jo siitä. Mutta mitä täytyy tehdä, jos hänellä on jalkakipeä? Jalkakipeä. Mitä neuvotaan? Nyt jalkakipu, niin sehän voi olla monta erilaista kipua. Me ei tiedetä, että onko luu mennyt poikki tai onko se vain lihaskipeä. Niin mitä me sanotaan kaverille? Jos hänellä luumukipeä, hänelle pakko mennä sairas ja tehdä kuvaa tämä. Kyllä. Eli jos sinulla on luukipeä, sinun täytyy mennä lääkärille ottamaan magneettikuvan jalasta. Kyllä. Eli magneettikuva on se, missä näkyy luut, kun menee lääkärille. Jalasta, anteeksi. Hyvä. No entä jos hänellä on vaikka jalkapallopelissä taittunut jalka ja jalka on vähän kipeä, mutta ei ole murtunut. Eli no voi olla... osta apteekista, mitä... Voi.
Voi sanoa nyrjähti, nilkka. Voit ostaa, mitähän voi ostaa apteekista? Mitä voittaa tää? Voidetta. Käytän ja laulu. Kyllä, voidetta. Ja jos on nyrjähtänyt nilkka, niin nilkan täytyy levätä. Eli älä urheile hetkeen. Hyvä. No, otetaan sitten seuraava. No nyt kaverilla on sellainen ongelma, että hän ei voi nukkua öisin. Mitä me sanotaan hänelle, kun hän ei voi nukkua? Nyt on älä uni. Kahvia illalla. Kyllä, älä juo kahvia illalla. Älä katso puhelimesta illalla. Kyllä, älä katso puhelinta illalla ennen nukkumaan menoa. Kyllä. Ja sinun pitäisi kävellä joka ilta. Kävellä. Ukelmaa. Kyllä, joka ilta ulkoilmassa. Hyvä. Tuleeko vielä ideoita? Hänen tautta on soitan sairaalaan. Joo, kyllä. Eli koska hän tarvitsee lääkettä, nukkumaan kyllä, lääkettä. kyllä. Eli jos sinulla, voidaan sanoa, on ollut pitkään ongelmia nukkumisen kanssa, sinun täytyy soittaa lääkärille, jotta lääkäri antaa sinulle reseptin unilääkkeisiin, eli melatoniiniin. Joo, melatoniini. Kyllä. Eli jos hänellä on ollut vain vähän aikaa ongelmia nukkumisen kanssa, niin tässä yläpuolella on tosi hyvät ohjeet. Eli ei saa juoda kahvia liian myöhään ja puhelintakin katsoo vähemmän. Ja myös jos on liikkunut todella vähän, niin kun käy pihalla ennen nukkumaan menoa, niin sekin väsyttää. Mutta jos on ollut, no juuri täällä, tosi pitkään aikaa väsynyt ja nukkunut tosi huonosti, niin silloin pitää mennä lääkäriin. No, otetaan tuosta tuo viimeinen, eli kun vähän jo puhuin tuosta väsyneestä, niin täällä on hänellä ei ole ruokahalua. Mitäs me neuvotaan, kun ei ole nälkä? Mitä silloin täytyy tehdä? Ruokahalu. Oletko sinä rakastunut? Oletko sinä rakastunut? Kyllä. Se on iloinen tunne. Se voi viedä. Voi olla, jos hän on surullinen. Kyllä. Hän on pakko mennä lääkäriin. Kyllä, eli voidaan myös kysyä, että onko kaikki hyvin? Onko sattunut jotakin? Kyllä, ja voi myös sanoa, onko muilla vielä ideoita? Tässä nyt kysytään, että miksi hänellä ei ole ruokahalua, mitä muuta voidaan neuvoa. Voin sanoa, että jos et pysty syömään mitään, sinun
täytyy mennä lääkäriin. Mutta mitä muuta voidaan sanoa? Se on myös esimerkiksi vatsakipeä, maksakipeä ja ihmisellä voi olla stressi esimerkiksi silloin hänellä ei ole ruokahalua. Kyllä. Se on tosi vakava asia minusta. Kyllä, se on. Ja juuri silloin olisi todella hyvä syödä. Eli voidaan sanoa, että olisi hyvä syödä, vaikka ei tee mieli. Ja sitten voidaan kysyä, kun on kaveri, niin voidaan kysyä, että haluaisitko tulla syömään minun kanssani? Että voi olla, jos on todella Haluatko ruokaa kyllä. ravintolasta? Haluatko ruokaa ravintolasta? Kyllä, todella hyvä. Eli jos kaverilla on esimerkiksi stressi tai joku, että hän ei vaan jaksa tehdä ruokaa eikä tee mieli syödä, niin sitten kaverina voi kysyä, että tuutko mun kanssa tai tuonko sulle ruokaa? Kyllä. Todella hyvä. No, täällä on vielä oma. Keksitäänkö vielä joku muu vaiva? No, entä jos kaveri on kaatunut pyörällä? Mitä me neuvotaan hänelle? Mitä tarkistaa kaattunut ope? Kaatunut eli tippua, eli ajaa pyörällä ja sitten kaatua, eli fall off. Fall off, Frederick. Kyllä, fall off bike. Kaatua. Eli esimerkiksi tiessä on ollut reikä, monttu, ja on ajanut pyörällä siihen ja sitten lentänyt pois pyörän kyydistä. Ja, voimme kysyä häneltä, tuleeko verta? Kyllä. Eli voidaan kysyä, tuleeko verta? No, jos tulee verta, niin mitä silloin täytyy tehdä? Soitanko mä lääkärille? Joo, soitanko lääkärille? Hyvä. Ja voi myös kysyä, pystytkö nousemaan ylös? Tai pystytkö kävelemään myös? Joo, tai tarvitsetko apua? Kyllä. Tarvitsetko apua? Kyllä. Hyvä. No, katsotaan, onko täällä vielä jotain. Kyllä. Eli nyt me ollaan puhuttu todella paljon tästä työterveydestä ja siitä, että jos ei pääse töihin, niin täytyy soittaa pomolle. Tai sitten, jos on koulussa, niin opettajalle täytyy ilmoittaa, että ei pääse. Ja silloin sanotaan, että hei, mä olen sairas ja en voi tulla töihin tai en pääse kouluun koska. Ja no, voidaan nyt sanoa, että en voi tulla töihin, koska minulla on kyllä, minulla on yskä. Hyvä. Tai sitten voidaan sanoa. Valitettavasti mä en tule töihin huomenna. Lääkärille antoi 3 päivää sairauslomaa.
Hyvä, joo, kyllä, tuo on todella hyvä. Eli pomolle voi sanoa, että valitettavasti en tule töihin. Lääkäri antoi mulle 3 päivää sairaslomaa. Tosi hyvä. Eli Elän ensi viikolla. kyllä, Kiitos. nähdään ensi viikolla. Tosi hyvä, kohtelias ja selkeä. Joo. Ja just, että voi sanoa, että on sairaana, on kuumetta ja juuri Rila sanoi tosi hyvin, eli voi sanoa, että montako päivää on sairasloma. Eli mulla on 1 päivä sairaslomaa tai 3 päivää sairaslomaa tai niin monta päivää kuin saa sairaslomaa. Minun Eli loma on, anteeksi, sano vain. minun pomo on aina sanonut, että paras lääke on työnteko. Oi oi, paras lääke on työnteko. Kyllä varmasti joissakin tapauksissa, mutta harvoin kukaan pystyy sairaana. Ei välttämättä jaksa sairaana tehdä töitä. Riippuu toki mitä töitä. Mutta esimerkiksi opettaminen, no netissä onnistuu, mutta jos se on koulussa, niin on aika ikävää, jos on opettaja, joka yskii ja niistää ja aivastelee, niin varmaan myös muutkin sairastuu. Kyllä. Ja niin, eli kun sanoo, että ei pääse johonkin, eli en voi tulla töihin, on hyvä perustella, eli kertoa, miksi ei. Eli täällä on tämä koska. Koska minulla on yskä? Koska minulla on kuumetta 39 astetta. Eli täytyy aina sanoa miksi. Miksi ei pääse? Koska eihän pomolle voi sanoa, että en tule töihin, koska en jaksa. Se on ehkä vähän huono. Hyvä. Ja sairausloma. Se on se, mitä lääkäri antaa silloin, kun on töissä. No, täällä vielä vähän lisää tällaista. Eli, no, ei oteta tuota ensimmäistä, mutta täällä on tällainen kuin ystävä on sairas ja pelkäät, että tauti tarttuu sinuun. Eli nyt, eli olet tapaamassa ystävää. Mutta kuulet hänen olevan sairas. Et halua sairastua hänen takia. Eli mitä me sanotaan ystävälle, kun me pelätään, että tauti tarttuu meihin? Mitä me sanotaan ystävälle? Eli ystävällä on nyt vähän kuumetta ja yskää ja meidän silti pitäisi nähdä ystävä, mutta vähän pelottaa. Eli me ei haluta itse sairastua. Niin mitä me sanotaan ystävälle? Hei, mä kuulin, sinä olen sairas. Kyllä, sinä olet Olen sairaana. sairaana. Miten meni? Kyllä, miten voit? Hyvä. Miten voit? Tai miten menee? Se on myös hyvä. Haluatko apua? Kyllä. Esimerkiksi haluatko ruokaa vai lääkettä? Kyllä, ruokaa ja Kaupasta. kyllä. Ja voidaan sanoa, että voidaanko nähdä joku toinen kerta. Mä en haluaisi sairastua juuri nyt.
Eli jos kaveri on sairaana, niin voidaan sanoa, että nähdäänkö joku toinen kerta. No nyt täällä on sitten toisinpäin, eli et halua tartuttaa sinun flunssaa ystäväsi. Eli nyt minulla, esimerkiksi minulla on nyt flunssa, niin mitä mä sanon sille ystävälle, kun me sovittiin, että me mentäisiin kaupungille shoppailemaan. Niin mitä mä sanon ystävälle nyt, kun mulla on flunssa? Hyvä ystävä, minulla on flunssa, valitettavasti minulla on flunssa. Sillä me nähdemme myöhemmin. Kyllä. Eli voidaanko nähdä myöhemmin? Kyllä. Ja voisi sanoa, että mä en halua sun sairastuvan myös. Kyllä. No, entäs täällä on tällainen, että kurja olo, eli huono olo, sama tarkoittaa samaa kuin huono olo. Niin mitä me sanotaan? Esimerkiksi töissä, jos kesken työpäivän tulee kurja olo, niin mitä me sanotaan pomolle? Mulla on kurja olo. Saanko mä menen kotiin? Kyllä. Saanko mä mennä kotiin? Hyvä. Tuleeko muilla vielä ideoita? Tuo on tosi hyvä. Saanko me mennä kotiin? Kyllä. Mä soitan lääkärille ja kysyn häntä, mitä voi tehdä. Kyllä. Kysyn, mitä voi tehdä. Kyllä. Ja voi sanoa, että ilmoitan myöhemmin, pääsenkö huomenna töihin. Kyllä. Eli voi olla, että on vain hetken huono olo, mutta voi olla myös, että jos on joku tauti, niin tulee sairaslomaa, niin on hyvä sanoa pomolle, että ilmoitan vähän myöhemmin. Kyllä. Yes. No, tämä olikin vähän nopeampi, eli lopetellaan nyt, kun loppui nämä diatkin. Ja, kiitos kaikille keskustelusta. Ja, kiitos sinulle. Sopi, nähdään ensi sunnuntaina. Kyllä, nähdään ensi sunnuntaina. Moikka! Moikka.